Morjesta. Jatketaan C6 Driftin Corveten kanssa tälläkin kertaa. Nyt saadaan turvakaaret valmiiksi. Tässä on ihan vähän kulunut nyt aikaa näistä viimeistä videoista. Mä ajattelin tuossa jossakin välissä, että mä en enää yhtään ainoata turvakaarivideoa tämän jälkeen halua tehdä. Eli tuli vähän paine saada nyt se valmiiksi ja kaikki purkkiin tähän samaan videoon. Ja tästä saattoi tulla vähän pitkäkin video oikeastaan, mutta kannattaa katsoa. Siinä on kyllä kaikki. Siinä on kyllä kaikki onnistumiset ja epäonnistumiset ja sitä rataa, niin ei muuta kuin videon pariin. Sitten päästään jatkamaan kaarien hitsausta. Tässä pitääkin olla nyt tosi tarkkana, että sinne hitsausjärjestyksen kanssa, ettei ajeta itseämme ihan nurkkaa. Mutta nyt tehdään siis ne väliyhdistäjät 6 kappaletta, siis yhteensä 3 molemmin puolin. Me varmaan päädytään ottaa vielä sitten sen jälkeen tämä sivukaari tuosta pois, koska meidän täytyy saada pääkartta tuolta vähän eteenpäin, että pystytään hitsaamaan tämä kolmiopala sinne. Siihenkin mulla on vähän uudenlainen ratkaisu, mikä nyt kun sitä katsastuspäällikön kanssa vähän neuvottelin, niin siihen on nyt olemassa ratkaisu, miten sen nyt sit saa tehdä ja sääntöjen mukaisesti. Niin joo, no mutta jatketaan näiden putkien kanssa tästä kohtaa. Taidetaan olla siinä pisteessä nytten, eli täällä on nämä putket, niin seuraava steppi mä luulen, että aletaan paistaa näitä kiinni niin paljon kuin ne tästä nyt saadaan. Eli tuotahan ei täältä tietenkään tältä sisäpuolelta tule saamaan tuosta hitsattua. No on yksi mahdollisuus, että mä vielä voin kokeilla tällä kiristää sen ja sikäli, mutta joka tapauksessa tänne pitää tehdä, tää lappu tänne hitsata ja sinne tehdään vähän muutoksia, niin se varmaan on viisain, että tuossa välissä otetaan tää sivukaari vielä pois. Annetaan näiden olla siinä jo paikallaan ja se saadaan sitten siihen takaisin. Mut joo, olisikohan se ensimmäinen steppi nyt kuitenkin modata toi jalkarakenne tuosta sellaiseksi niin kuin AKK hyväksymäksi. Tämähän on suora kopio. Tämä on tämmönen taitettu pala, mikä menee täällä kulmien mukaisesti. Niin tää on niin kuin suoraa Matt Fieldi USAssa ajaa FDtä ja sillä oli semmonen valmis kaaripaketti. Ja siellä ne tekee sen näin. Mutta siitä kun nyt on AKK katsastushemojen kanssa jutellut, niin on päästy yhteisymmärrykseen, että mikä se nyt pitäisi olla, niin pieniä muutoksia, ei isoja. Katsotaanpa sitä sitten vaikka seuraavaksi. Eli se olisi jotain tämän suuntaista. No tehdään toi pala tuosta 3 millin levystä. Elikkä tällainen lisäpala. Voisin tietenkin, ja ajatus oli, että voin tehdä tämän koko alemman kolmiopalan uudelleenkin, mutta kun se on niin kuin aika hyvä tuossa jo nyt ja tosiaan katsastuksen kanssa oli puhetta, että mahdollisimman pystysuoraan täytyisi saada tämä boksi täältä.
Mutta kun tässä korvetassa se ei ole mahdollista, kun täällä on tää puulattia, eli sitä niin kuin ei voi, se on täysin turhaa lähteä viemään pystysuorassa alaspäin sitä boksia, kun ei siellä on vastassa mitään. Niin todettiin, että kuitenkin sitä täytyy saada enemmän alas tuettua, mitä se nyt tässä on. Niin tämmöiseen ratkaisuun päädyttiin. Tää on nyt aika hyvä. Tää menee jo, ei nyt aivan pystysuoraan alaspäin, mutta todella paljon enemmän. Eli vedetään ensin toi alempana oleva toi kolmiopala, niin kuin se tuossa on. Vedetään se ympäri, jonka jälkeen lisätään siihen tämä vielä päälle ja myös tääkin niin kuin ympäri asti. Niin onhan se nyt sitten tällainen me tehdään. Joo. Seuraavaksi otetaan tässä välissä noi takatuet kokonaan pois, että saadaan toi lappu ja toi liitos hitsattua kunnolla. Eli avataan täältä ja no ennen kuin otetaan sitä auki, niin mä ajattelin, että voisi olla hyvä väliaikaisesti vetää joku tällainen tukirauta siihen. Tuolta kun alkaa paistamaan kiinni, niin todennäköisesti täällä ei enää niin kuin sitten kohtaakaan kaikki enää. Eli otetaan ehkä tohon tommonen tilapäinen tuki. Varmistetaan vielä, että kappale ei muuttanut muotoa, eli reiät kohtaa. Siinä on se oikea paikka. Otetaan se vielä pois ja tässä välissä porataan reiät tohon sen verran isot, että mahtuu ne hitsimuttarit alle. Siinä sen oikeastaan voisi lopullisesti laittaakin kiinni jo. Olikohan niin, että lukkomoottori piti vielä olla tuossa alla. Mut siinä on nyt se lätkä. Ja sitten voidaan vetää se oikeastaan jo viimeisen kerran sitten tonne pääkaareen. Ja sitten tehdään sama juttu toiselle puolelle. Täältä olisi jotain eBay-pakettia sitten. Semmosta sieltä tuli. Näyttää jotenkin hullu isoilta. Mutta joo, tässä on totta kai tämmöstä piiloon jäävää osaa. Nämä on siis valojen. Tässä autossa oli ne valot. Toinen puoli umpiosta oli kokonaan puuttu ja toinen aika lailla päreinä. Niin nyt on siis ideana. Tässä kyllä näyttää ei hullu isolta, mutta kai ne on nyt ihan oikein. Niin
miten päin tää nyt edes tähän tulee. En mä tiedä. Mutta että laitetaan pelkkä tää lasi. Ja mä otin tämmösen tummennetun versio, ettei sieltä niinku näy ne taustat kovin paljon. Ja tonne taakse laitetaan vaan joku valoprojektori, vai miksi sitä nyt kutsutaan, niin mitenpäin nää nyt kuuluu olla. Olisiko se näin? Niin tavallaan saadaan näillä se ulkonäkö nyt kohdalle, ja näin niin kuin ihan hirveästi tuolla eBayssä maksanut. Ainakin paljon halvempaa kuin hankkia sitten ihan oikeat valoumpiot, mikä mun mielestä aika turhaa. Mutta tällä tavalla ne taisi laittaa Amerikan pojakki aina noi hommat, niin mitäpä siinä, ei muuta kuin kopioidaan ideat sieltä. Alright, siellä on nytten vähän matkaa hitsattuna noi kaikki putket jo sen verran, mitä täältä alhaalta käsin nyt hyvin pääsee, että ne paikallaan tuossa pysyy. Niin mitäs sitten seuraavaksi? Sitten varmaan tohitaan vetää nämä niin pitkälle kuin saa, ja sitten varmaan nämä yhdistäjäputketkin voidaan hitsata. Kyllä se siihen päätyy, meidän pitää tämä sivukaari tuosta vielä ottaa irti, jotta me saadaan pääkaarta tuolta tuotua vähän ulospäin. Samalla saadaan nostettua, että voidaan noi kulmat tehdä kuntoon. Mitäs muuta? Voiko tässä jotain missata? Tietenkin tää tuulilasi, tää pitää miettiä. Tästä tulee menemään putki. Niin missäs vaiheessa se tulee? Se olisi hyvä pystyä niin kuin pudottaa. Sitä pitää oikein miettiä, mikä sen nyt kohtalo tässä on. No jaa, oikeastaan kun sitä tuossa hetken miettii, niin sehän kannattaa tehdä nyt. Hitsata molempiin. Joo, siis eli nyt hitsataan se niin pitkälle, tehdään se tohon ja hitsataan niin pitkälle kuin saadaan. Jonka jälkeen me voidaan vielä avata noi saumat. Tätä saadaan silloin puristettua sisäänpäin, jolloin se putoo lattialle. Samaten täältä voidaan avata vielä heftaus ja saadaan toi pääkaari tuolta tulemaan ulospäin. Joo, eihän näiden sivukaarien tarvitse ulos täältä autosta enää tullakaan, kunhan siitä vaan väistää. Alright, tehdäänpä sellainen putki. No niin, profiili, jolla on tässä koitettu vähän mallintaa. Varmaan semmonen yksinkertainen putki, vaan aika päistä vähän taivutettu. Tuosta kohtaa taivutettu alaspäin. Ja sääntöhän sanoo niin, että tältä sivulta päin nämä kaaret saa peittää 70 milliä. Ja täältä ylhäältä päin, eli tuolta kun katsotaan, niin 100 milliä. Eli tämä yläosa nyt ei muutenkaan ole niin tavallaan tärkeä, se tuskin mitään näkyvyyttä peittää. En mä tiedä, keskelle varmaan vaan suurin piirtein keskelle tätä kohtaa voisi olla se liitoskohta, jolloin siitä on taas helppo jatkaa sitten kulmasta suoraan niiden kattoputkien kanssa. Niin, nekin kannattaisi tässä tehdä, koska eihän niitä pääse hitsaamaan täältä käsin enää. No joo, eiköhän se on nyt siinä. Eli tosta se lähtee keskeltä, menee noin. Tietysti se vähän tulee täältä, voisi voinut olla taitettuna tonne eteenpäin vielä enemmän. Mä vähän sitä sain tuossa taitettua, mutta olisiko se hyvä? Eiköhän paisteta kiinni vaan. Tässä välissä tehdään myös toi diagonaalituki. Sitten pitäisi olla päätettynä totta kai, tehdäänkö me molempiin suuntiin nyt ristikko vai vaan toiseen. Ja sekä turvakaaren, ei vaan turvavöiden kiinnitysputki, sekin tulee tuolla päässä sen verran vaikeeseen paikkaan, että
Se on kyllä nyt tehtävä. Joo, no joo, tehdään ainakin se toinen putki. 100 milliä sääntöjen mukaan tuolta liitoksesta saa olla ja 100 milliä täältä kiinnitysjalasta. Eli siihen niin kuin väliin se pitäisi osua. No niin, tässä välissä on hyvä katsoa tää penkki vielä. Ja kyllähän se todella lähelle nyt tulee tohon ja se varmaan mulle olisi niinku ok, mutta olisi silti aika harmi, että yhtään kyllä ehkä niinku pidempää kuskia, en tiedä, niin ei välttämättä pysty siinä olemaan, tai sitten pitäisi penkki olla jotenkin joko pystymässä tai vielä enemmän kallistettu, että se menee tonne alle. Mutta missäs mun mitta on tuossa, niin nyt kävin vielä läpi erikseen driftingin sääntöä ja toi Liite J, AKK Liite J sanoo, että toi putki, tää diagonaali alkaa maksimissaan 100 milliä täältä tän takatuen kohdasta ja sama juttu tuolla 100 milliä jalasta. Mutta sitäpä ei ole siinä driftingin kaarisäännössä ollenkaan, niin mä tulkitsen sen nyt niin, että mä saan tätä pistettä siirtää vähän tänne päin. Ei paljon ei tarvi, jolloin me saadaan tälle penkille edes vähän tohon niin tilaa. Eihän sen tarvitse edes montaa senttiä siirtyä tänne päin tohon kohtaan johonkin, niin tälle penkille on niin mahdollisuus mennä vähän tohon alapuolelle. Silläkin on iso merkitys, edes muutama sentti, niin saadaan niin penkkiä sikäli vähän taaksepäin muutama senttikin, niin se on jo paljon tuossa jalkatilassa. Joo, eikä tästä muuten edes tullut niin hyvä. Tuollahan on ihan helvetillinen rako. Karmeita jälkeä tuohonkin tuli. Vedetään vielä irti ja tuohon noin. Pannaan se. No niin, aivan bueno. Pääsee vähän tuo penkki tohon noin. Ei nyt tietenkään sen pääkaaren alle ole tarkoitus mennä, ettei sinne lähde joku kypärä osumaan, mutta paljon paremmin tilaa. Ja tosiaan toi diagonaali nyt vissiin edes ei ihan pakollinenkaan ole edes driftingin säännössä, eli että jos tonne takatukiin tekee diagonaali, niin se pitäisi riittää. Mutta hyvä se olla siinä. Sanokaa nyt ihmeessä joku, jos tää menee nyt pieleen, että tää ei olekaan sallittu ratkaisu. Tällä tavalla mä aion sen nyt tehdä. Kun video tulee ulos, niin kannattaa kommentoida, jos joku tietää, että ei tätä näin voi tehdä. Ihan jokaista asiaa en nyt jaksa lähteä tarkistelemaan. Tällä me mennään. Seuraava turvavyötä varten putki tohon. Nyt kun tuo penkki on tuossa paikallaan ja noi penkin vyöaukot tuosta pystyy mittaamaan, niin miten se meni? Vyöt pitäisi mennä niinku taaksepäin ja mielellään 10 astetta alaviistoon, eli vähän joko ton reijän kohdilta, sieltä alhaalta. Mä luulen, että mä en ole niin pitkäselkäinen, että mä edes niinku ihan nippanappa yltää olkapätkää aivan ihan ehkä tasalle tähän alareunaan, niin sillä sitten. Raksalaaserille taas käyttöön vähän. Tuossa on siis, olisi toi aukkojen alakohta tuossa penkissä, niin se voisi olla se putken, niin joo, miten se nyt tulee? Olisiko se niin, että se putken yläpinta olisi tossa? No pitääpä lukea vähän sitäkin. Taisi olla noissa vöissäkin joku ohje siihen ja ehkä jopa ohjeessa. Pitääpäs käydä tutkimaan.
Joo, tarkistettu. Eli 10 astetta suositellaan maksimissaan 45. Eli kun vyöt tulee tuolta aukoista ja lähtee alaspäin suuntautumaan tänne taakse, niin se sitten... No työkalut tuppaa tässä hajoamaan käsiin. Eli tässä työkalussa on tollanen joku tämmönen mutteri, missä on sisäkierre ja ulkokierre, johon tulisi toi kiinni sitten toi terä. Sehän sitten korkkas. Nyt kun olisi se sorvi, niin saisi oikeasti tuohon nyt keskitettyä. Kyllä se on aika hyvä. Ei vippaa ihan kauheasti, niin koitetaan hitsata tuohon nyt vaan. Tässä muuten ihan hyvä laite, mutta pari juttua kyllä niin kuin laadullisesti, mikä tässä vähän niin kuin heikko. Eli alun perinhän se vippasi toi teräkin tossa, eli se on oli jotenkin kierro jo valmiiksi koneistettukin. Yllättävän hyvin se nyt näyttää tossa. No, tänne varmaan pitää prikkoja välillä laittaa lisää, se ei mene nimittäin pohjaan toi kierre. Katsotaan jos se kestäisi. No, nyt se varmaan tuossa toimis. Näyttäisi jopa yllättävän hyvin olevan suorassa. Tää pää siis tuli vaan niinku yhden näistä kuppiterien niinku mukana. Se on kai joku tällainen pikakiinnitysjuttu. En tiedä yhtään. Joo, näitä teriä tässä nyt tuppaa menemään. Tässä on siis pari Bahcon terää ja tää viimeinen mikä nyt olisi niinku vielä ehkä sahannut, mutta siitä meni nyt sitten samaan aikaan toi kierre täältä sisältä. Eli käytännössä sitten tosta mutterista korkkas tää pää irti. Joo, ei se auta. Täytyy käydä joku rautakauppareissu tässä välissä sitten ja joo. Tästä läheltä ei nyt löydy. Motonetti myy näitä Bahcoja ja sitten taas K-Rauta myi Makitaa. Siellä oli jotain muutakin, mutta ei ollut koko. Ja käydään nyt vaikka IKH katsomassa tässä välissä. Joo, eli oikeastihan tämmöisessä pitäisi olla tällainen oikeastaan tällainen pää, mikä tulee näiden kuppiteräsarjojen mukana monesti. Eli se ottaa noista reiistä kiinni eikä käytännössä ole niinku kierteiden varassa tuossa ollenkaan, mutta mä en nyt sitä saa siihen kuitenkaan niin tarkasti tehtyä ja se on nyt tuossa hyvällä tuurilla tuossa aika hyvin, niin antaa sen olla. Mutta joo, siis joku saattaa ajatella, että minkä takia ei vaan rälläkällä nyt hio sitten että saumaa, niin totta kai se onnistuu. Rälläkällä mä tein ne edellisetkin kaaret, eli pelkästään vaan siis tämmöisellä rälläkän lamelilaikalla hioin ja tein yhdet kaaret, mutta siis se on vaan niin kamalaa hommaa. Kun sen päivän oot tehnyt niitä putkia, niin sitä on jostain hiilikaivoksesta olisi tulossa ja siis tää on tässä prokkiksessa kyllä niinku, vaikka tää nyt ei ihan niinku laadullisesti välttämättä aivan maailman hieno juttu ole, mutta nopeuttanut ihan todella paljon ja tehnyt ihan huomattavasti paljon mukavammaksi tämän homman. Kun sä tuommoista yhtä putkea lähdet sovittamaan ja hiomaan rälläkällä, niin sitä saa tehdä kyllä, se on se 50 sovitusta ja aina hiomista. Ja jos meinaa tikillä varsinkin hitsata, niin ne pitää ne saumat olla sit hyviä. Niin ei nyt palata niinku siihen hommaan. Näitä putkia on niinku todella paljon ja noita on tosi paljon sitä tekemistä siinä, niin ostellaan niitä teriä sitten vaan mieluummin. Näköjään niiden käyttöikä on semmonen, että niillä semmonen 10-15 kertaa tosta poraa sitten. Ja joo, ja joka kerta jokainen näistähän täytyy useampaa kertaa porata läpi, koska ei se aina ekalla osu ihan kohdalleen. Mutta joo, en tiedä, kuumeneeko ne liikaa tai jotain, en mä tiedä mitä siinä tapahtuu. Käydään siellä IKH:lla. No niin, nyt tuli niin hyvät myyntipuheet, että en tiedä, hairahduin tämmöset nyt ostamaan.
vähän kalliimmat 30 kappale, kun nämä taas on jotakin 10 kappale tai vähän alle tai 8 euroa kappale. Ja mitäs näissä nyt sitten on eroa? En mä tiedä. Multimateriaali. Siinä on monta eri materiaalia varmaan. Ja kuulemma on paljon pitkäikäisemmät ja kestävämmät. Mutta saa nähdä kun se nappaa toi hammas kiinni jossakin välissä, niin silloin sitten vaan helposti käy niin kuin, missä täällä nyt oli kun kävi, niin siinä vaan ne hampaat. Ei, nämä oli ihan hyviä. Jostakin lensi nämä hampaat sitten ihan vaan mäkeen, kun niin se johonkin osui kiinni. Mutta kokeillaan semmosia. Toivotaan, että näillä pärjätään tää kaarihomma loppuun. Ei tää nyt vähän on musta liikaa, että jos yhden kaaret tekee ja jos sun tarvii niinku 5 terää ostaa sitä varten, niin ei se ihan niinkään voi mennä. Hyvin se näytti menevän. Tää mun tekeminen nyt vähän tämmöstä, että aina porataan ja sit sovitetaan paikalleen ja sit vähän muutellaan asetuksia. En mä oikein ikinä saa sitä niinku kerrasta osumaan täydellisesti. Vähän jyrkennetään kulmaa ja taas kokeillaan lyhentää. Pora näyttäisi toimivaa edelleen, mutta näkyykö? Kyllä siinäkin yksi hammas on jo saanut kipiää. Kaikki muut on tossa ehjää. Mutta tää varsinainen kappale, eli tää mun turvavyöputki, niin tästä ei kyllä nyt tullut onnistunutta. Eli nyt kun mä oon sitä yrittänyt tuossa viritellä, että mikä se oikea kulma tohon nyt olisi ja näin, niin se on mennyt liian lyhyeksi. Se pitäisi siis tuonne saada, eli tuohon diagonaaliin ja toinen pää tonne, niin nyt se jo meni niinku liian lyhyeksi ja se ei auta kun aloittaa tää alusta. Tuo on aika vaikea mutka nyt tämä sitten edes niinku mitenkään mitata ja mieltää mikä se oikein. Nyt siihen ehkä on löytynyt, tossa mulla on noin säädöt, että mä tiedän suurin piirtein, niin seuraava voisi onnistua. Siitä toinen susikappale perään. Täytyy pitää pikku paussi ja yrittää sitten vähän mittailla paremmin ja jatkaa. Selvisikin oikeastaan mistä se johtuu, että tästä tuli susikappale. Mä mittasin tämän kulman, että se on 55, mutta sehän onkin 90 astetta miinus 55 enemmänkin, eli Okei, se on lauantai kello 2 iltapäivällä jo. Mitäs tänään on saatu aikaiseksi? Korjasin ton putkiporan. Kiillotin yhden uuden putken tosta 3/8 ja tein 2 susikappaleita noita. Eli ei mitään näkyvää vielä tähän mennessä. Kello on jo 2. Mut sitä helposti voisi kuvitella tästä kohtaa, että tämähän on viikonlopun juttu ja kaaret valmiit, mutta en mä tiedä, tähän se vaan nyt aika tuhraantuu ja asiat ei aina etene. Siis kaikista vaikein, ei ole kyllä näin vaikeeta nyt putkea ollut. Moneen suuntaan kääntyy ja täytyy moneen suuntaan miettiä toi asia ja arvatenkin se paikka on niinku aika tärkeä, että se on sitten kohdallaan. Ei se montaa reikää kyllä vaatinut, niin se ei tosta etene kyllä enää milliikään. Eli terän kärjet on jo entiset. Ei lähde poraamaan. En tiedä, totta kai se on tää voi olla vähän tämmönen brutaali tää mun juttukin tässä. Eli kun se tökkää se hammas johonkin, tarttuu kiinni, niin se ei kestä sitä, eli pitäisi olla ihan todella paljon tukevampi kai sitten se pöytä. Mutta silti, tää saattaa mennä vielä. Silti en nyt lähtisi 30 sijoittamaan tämmöisiin teriin, kun siinä toimii, niin kuin vähintään yhtä kauan toimii nämäkin sitten.
No päätin nyt unohtaa noi poraamiset, koska ei siitä tule nyt mitään ja ne porat vaan hajoilee siihen, niin perinteisesti nyt sitten vaan rälläkällä hiomalla. En tiedä näkyykö tuolla, nyt on varmaan pari senttiä putkeen hiumapölynä lattialla. Mut joo, 3 varttia sitä varmaan tuossa vähän kerrallaan hioo ja leikkailee ja todella paskasta hommaa ja se on ihan todella epämiellyttävää, mutta siinä se nyt on se putki. Mä nyt heppaan sen kiinni. Joo, ei se täydellinen ole, mutta se on melko hyvä nyt. No vielä se paikan tarkistus, niin tuossa on siis penkin noin vöiden aukot ja tuo rauta on nyt niin kuin vähän alapuolella siitä. Niin joo, penkki ei siis missään tapauksessa alemmaksi enää pysty menemään, eli jos sitä niin korkeintaan ylöspäin, jolloin se pitäisi olla kyllä nyt hyvä. Joo, testasin vielä, että apukuskillekin tää paikka tulee olemaan ihan hyvä. Apukuski saa tuohon suoran putken, niin se ei ole nyt tässä vaiheessa siis kriittinen, koska se päästään vielä hitsaamaan ihan hyvin. Mennään seuraavana näihin kattoputkiin. Vedetään nämä tämän putken saumat nyt niin pitkälle kuin saadaan ja kai me se tohon jotenkin viistetään sitten se kattoputki. Sittenkin tulee todella vaikea rälläkällä saada se tohon sovitettua kunnolla, mutta ei auta. Ja kunnolla se niin kuin nousisi täältä niin ylös kuin pääsee, aivan niin kuin nääkin sivukaaretkin. No tähän porapenkkiin mä nyt tein vielä tällaisen tuen, eli reijät ja M8 kierteet tohon, että koska se on ollut sellainen, että kun sen kiristää, niin se ihan silmin nähden leviää nämä päät, kippaa ja sitä putkea ei saa tuohon puristettua kunnolla. Ja mä uskon, että tämä poran hampaiden hajoaminen on niin osittain sitäkin, että kun se pääsee siinä liikkumaan ja se sitten kun se hirttää, niin sitten mennään. Niin toivottavasti tämä nyt vähän auttaa siihen. Sehän näyttäisi siihen sopivan nyt ihan täydellisesti. Ja tarkistin jo, että se mahtuu sinne katon allekin. Jää pieni rako tohon ja ihan vähän tietenkin hiotaan, niin se voi pari milliä sitten vielä pudota. Joo, mä viimeksi tein sen sillä tavalla, että se meni suoraan tuohon kulmaan tää putki, mutta nyt päätin tehdä tällä tavalla. Ei sitten viimeksikään ei sitten ainakaan yhtään parempi tuu. Eli hyvin lähelle kulmaa, mutta ei ihan keskelle kuitenkaan, niin tulee niin kuin paljon parempi sauma ainakin jotenkin siitä toiselle puolelle samaa. Kopioidaan samoilla mitoilla. Alright. Silloin kun niissä on nämä viisteet kohdillaan, niin ne istuu niin kuin itsestään siinä ja hyvältä näyttäisi. Joo, siinähän nuo nyt olisi. Katto mahtuu hyvin päälle ja pitäisi jäädä hyvin tilaa kyllä kuskillekin tonne. Sitten me varmaan poltetaan noi etupäät kiinni ja nämä takaa jää vielä noihin heppeihin ja irrotettavaksi.
kaikki mitä vaan voidaan tässä nyt hitsata, niin on niinku vedetty. Lukuun ottamatta diagonaalia. Joo, kyllä se on pakko tuossa laittaa kiinni, mutta mä haluan ensin kokeilla. Pidetään vielä se optio auki, että me voidaan vielä puristaa pääkaarta, jos jotakin ongelmia tulee, että se ei muuten meniskään, mutta lähdetään siis kokeilemaan. Avataan tuolta saumat. Kaikki näissähän on vain yhdellä hepillä kaikki kiinni tossa, niin pitäisi saada nuo sivukaaret siitä sitten. Ehkä me vedetään se kuormaliinalla vähän tuosta auki päin ja kiinni päin ja se putoaisi sitten alaspäin. No niin, aika hurjan näköistä. Totta kai ihan vähän pelottaa, että saaks tän vielä takaisin niin kuin se oli. Toivotaan niin. Jonkin verranhan siinä oli jännityksiä, kun näitä hitsailee aina, niin siihen aina vaan muodostuu niitä jännityksiä. Kun paistaa tommosen sauman, niin se teräs tuppaa kutistumaan ja taipumaan siitä kohtaa tuo putki. Jos ei se pääse taipumaan, niin siihen jää ne jännitykset. Mutta joo, nyt se pitäisi olla. Joo, päästään kaikki nämä tekemään ja niin. Tärkein kysymys tietenkin toi. Joo, no se pitäisi niinku sieltä. Kyllä. Eli hetkinen, tostako se näkyy? Toi pitäisi nousta noin ja katsotaan mihin se tosta väistää. Joo, siinä on just sen verran pelivaraa, että päästään kiertämään nämä ympäri. Tässä vaiheessa pitää putsata tuolta kaikki paikat ja tuolta, mutta ei se liikaa siinä kyllä pääse kääntymään nyt mihinkään suuntaan, että aika tiukasti se on jumissa se kasa ja aika hirveältä näyttää tässä vaiheessa. Joo, ei muuta kuin vedetään noi saumat nyt kuntoon mitä voidaan ja eteenpäin tehdään kaikki noin muutkin. Tuolla pitää, no joo. Tää päästään tekemään tää lisälappu, mitä tässä suunniteltiin, niin vasta ihan sen saa tehdä sillä, että tässä vielä kiire, eli nyt tehdään vaan nämä, mitä myöhemmin ei päästä tosta hitsaamaan. Okei, kaikki putket on nyt vedetty täältä toiselta puolelta, mistä niitä ei enää myöhemmin pääse. Ja sitten vaan jännityksellä katsomaan, että saadaanko enää kasaan.
kyllähän se siihen menee. Nyt mä muistin vaan, että näillehän piti tehdä hitsimutterit ja täytyy tuohon porata yksi reikä, joka väistää sen hitsimutteri sitten. Joo, se täytyy siis ensin tehdä. Tässä vaiheessa meidän kannattaa laittaa jo nämä kyljet kiinni, niin saadaan tää niinku irrallaan tehtyä. Tuolta päin se on niinku vaikeampaa kuitenkin. Ja saadaan tuolla tikillä tehtyä siististi. Tänne runkoon kyllä mä vedän sen varmasti mikillä. Se on sen verran sotkusta hommaa, että se räiskii sun muuta. Mutta joo, heftataan ne tohon. Mulla loppu toi argonikaasu. Niin saadaan sitä huomiseksi varmasti, niin voidaan sitten jatkaa. Mutta nyt voidaan päästellä menemään. Niin, ja tuolta vedetään nuo laput, niihin on valmiit. Siinä on valmis palaa molemmille puolille. Niin voidaan tässä vaiheessa oikeastaan tehdä nekin sitten. Uudet kaasut saatiin tikiin, niin päästään jatkamaan. Vedetään sillä nyt taas. Ainakin tää etureuna tästä lisälapusta. Osaan sen tuolla mikilläkin voinut vetää, mutta siinä on niinku puhasta terästä, sen pystyy sillä vetämään. Tuolla tikillä ei niinku oikein taho tämmöstä, millään ainakaan mä en onnistu kyllä vetämään, jos on tämmöstä maalattua terästä, vaikka se on puhistettu ja sun muuta, niin aina sieltä tulee niinku sen verran sitä roisketta. Ja muutenkin jotenkin tuntuu, että sit tulee niin paljon parempaa jälkeen. En mä tiedä, kyllä nää nyt kehtaa nippanappa näitäkin esitellä, ettei tää nyt varmaan mitään ongelmaa tossa mun mikin jäljessäkään on, mutta vähän naputellaan, saadaan toi väli tosta kiinni ja vedetään ne ja sitten saadaan tämä koottua. Niin ja noi boksit tehdään tosta. No tässähän onkin hitsaamista. Siinä ne nyt olisi aika hyvä sovite sattu tulemaan vähän niin kuin sattumalta. Varmaan tässä välissä kannattaa hitsata ne ympäri. Olisi ehkä fiksua tietenkin koesovittaa tätä sivukartta siihen, mutta samalla paikalla se nyt on ja hirveä vaiva, niin eiköhän me vaan hitsata ne tohon. No niin, boksit on siellä paikallaan ympäri hitsattuna, niin ruvetaan laittaa lopullisesti nyt tätä häkkiä. Niin, joo, no joo, ei tätä toin vielä auki tosta, että se vähän liikkuu. Vähän sitä joutuu tuossa nyt puristelemaan eri suuntiin, että saadaan paikat mätsäämään takaisin. Mutta joo, vähitellen vedetään sieltä aina kiinni, missä se on niinku kohdallaan ja ihan ei sitä paljon, ei se isosta ole kiinni, niin puristetaan nuo saumat kiinni ja hitsataan.
Tehdään vielä tänne kojelaudan alle siis tuo poikittainen putki. Sehän ei ole pakollinen, mutta mun mielestä se on niin kuin hyödyllinen tossa. Eli tossa nyt on jo kanki sahattuna. En jaksanut hioa fosfatointia siitä pois. Joo, sitten teriä. Muutaman, tosiaan joku näistä mainitsikin, niin Puilossa kun kävin, niin muutama oli niin kuin aika halpoja nämä magnumiterät. Katsotaan miten näillä onnistuu. Ainakin ensivaikutelma on se, että niissä on ainakin tämä pohja levy tuolla paksumpi. Vähän se on tossa pidempikin toi pahko, mikä aiheuttaa vähän ongelmia, eli johtuen tästä mun kai jutusta, että tuo putki ei tohon nyt aivan mee, mutta sille täytyy nyt joku keksiä joku ratkaisu sitten, ehkä laittaa jotain tohon väliin. Mutta joo, katsotaan miten tollanen terä nyt kestää. Ihan hyvin se ainakin kerralla läpi meni. Se nyt näkee sitten lähteekö se kestää yhtään enempää. Mutta joo, ei nyt ainakaan mitään isompaa eroa. Ehkä näihin sitten. Olisiko se tämmönen hyvä? Ihan vähän nyt riskillä tässä vaan totean, että eiköhän se sinne sovi. Kyllä mä kokeilin kojelautaa vähän siihen sovitella ja kyllähän se sinne väliin vaan jotenkin täytyy sitten mennä. Sitten VRC-putki, eli siis tuulilasi miksi sitä sanotaan, vahvistus. Joo, niin kuin yllättävänkin hyvä tila jää tuohon väliin, se mitä mä oon kattonut, mitä muilla on. Ja eihän siihen tietysti vielä siihenkään loputtaa homma, vaan vielä yksi vahvistus tulee tuohon. Mutta joo, siis tolle oli vaatimus niin, että saa olla vähän taitettu niin kuin ulospäin tuosta keskeltä tai ehkä jostain tuolta alueelta, mutta niin, että sivuprojektio on suora. Ja pitääpä katsoa vielä, jotain sääntöjä oli vielä tähän, että miten se sai asemoitua ja tähän väliin piti jäädä muistaakseni 300, mutta sehän nyt tulee ihan tuossa luonnostaankin. Mutta se voisi olla tossa. No siihen ilmestyi VRC-putket. Oli todella isotöiset. Joo, no se on siinä. Olisikohan tässä nyt sitten viimeiset putket, mitä tehdään. Teoriassa näitäkään ei tarvitsisi taivuttaa. Useinhan sitä taivutetaan tosta vähän, että sille jää sille penkille tilaa, en ole läpille kunnolla, mutta tässä sitä nyt ei olisi pakko, mutta varmaan ehkä kannattaa ihan vähän. Mutta joo, se tukisi vielä tätä sivukartaa ja periaatteessa tätä koko systeemiä, niin laitetaan ehdottomasti nuo pätkät. Ne on varmaan viimeiset putket, siis tämän lisäksi. Eli jotenkin näin. Muuten hyvä, mutta miksi mä taivutin sen väärin päin? Näin se olisi pitänyt olla taivutettu. Uusiksi meni. No niin, uusi yritys ja nyt alkaisi olemaan. Eikö tää näyttäisi aika kohtuulliselta? Se ei ole tuossa millään tavalla edessä. Kärsii penkkiäkin vielä nostaa reippaasti, ei tule läpää eteen mitenkään. Ei kestä tässä, ei blokkaa tätä sisäänmenoakaan. Sama juttu vaan kuin toiselle puolelle, niin meillä alkaisi olla putket valmiit. Siinä heftattuna. Olisiko se siinä lopullinen paikka? Se näyttäisi ihan hyvältä siinä. Mennäänpä sitten ja tehdään tämä putki. Jätetään pieni väli tähän nyt, mikä täällä alla on tämä, ettei se siihen kiilaa ja siihen vaan vedetään kiinni. Jos kävisi niin ikävästi, että tämä nyt jotenkin olisi aivan edessä, niin äkkiäkö sen sahaa sitten pois sitten vaan. Joo, ja ei se tosiaan aivan viimeinen putki nyt vielä tietysti ollutkaan, eli vänkärille täytyy tuo turvavyöputki tuonne tehdä, mutta ei pitäisi nyt olla iso eikä kovin vaikea juttu.
Siitä vielä varmistus. Totta puhuakseen en muistanut tuosta katsoa, että tähän oli säännössä sanottu, että tämä mitta maksimissaan 250. Kyllä se näyttäisi tuohon nyt menevän, vaikka se on vähän epäselvää, että mistä se mitta täältä otetaan, mutta oviaukon tavallaan tuolta reunasta, niin kyllä se nyt siihen menee 250 ja näin päin maksimissaan 300. Tässä piti olla vähintään 300 etäisyyttä taas tähän VRC-putkeen ja joo, kyllä se sen täyttää. Mutta joo, pitäisi kyllä lukea niin kuin moneen kertaan sitä ohjekirjaa aina läpi, että pysyy perillä, että mitäs näissä olikaan niitä vaatimuksia. Ja tästä apukuskin turvavyöputken sovittelu, laitetaan se vaan kylmästi tuohon samaan linjaan, mitä toi kuskin puolikin on. Ja nyt kun tuossa on taas semmoinen jyrkkä kulma, niin katsotaan vähän erilainen tapa tehdä toi loveus. Tää on varmaan jostakin pirkkavinkeistä, mutta siis kun sä haluat sen loveuksen tehdä, hetkinen laitetaan kohdalleen, niin tuosta piirrettäisiin tällainen viiva läpi, niin kuin on piirretty. Siihen on merkattu myös tuo keskikohta. Ja siitä homma jatkuisi sillä tavalla, että tämän viivan keskikohta katsotaan ylhäältä päin ja se olisi vaikka tuossa kohtaa. Siitä piirretään kohtisuora viiva, joka on 1/3 tämän putken paksuudesta, mihin sä haluat sen liittää. Eli jos on 3/8 putkea, niin onko se nyt vaikka 12 milliä, se on ehkä ton verran. Siitä viivasta tänne reunoihin suorat viivat. Meneekö sinne päinkään? Ylhäältä katsottuna tuollainen. Ja tässä meillä olisi sahauslinjat. Nyt jos meillä olisi joku hyvä vannesaha tai sellainen jiirisirkkeli, millä saisi suoraan sahattua sen läpi ton koko putken, niin tosta tulisi valmis notsi. Me yritetään tehdä se vaan käsin varalta rälläkällä nyt ja niin toivotaan, että se onnistuu. Ja sahauksen jälkeen se olisi suurin piirtein näin. Mikillä pystyisi jo aivan hyvin hitsaamaan suoraan tosta, mutta täytyy vähän säätää, se ei aivan tuossa ole kohdallaan ja sitä täytyy niinku lyhentää, eli tää on liian pitkä ja muutenkin tuolle tikille täytyy saada vähän tarkemmin nuo välykset vielä tuohon kiinni. Mutta joo, tää olisi niinku toinen tapa tehdä näitä putkia. Tietenkin tuo rälläkällä sahailu ei millään tavalla ole niinku hauskaa homma, eli seuraava juttu olisi varmaan se jiirisirkkeli, sen kokeileminen. Siinä kai se olisi. Ja merkinnät näyttäisi olevan ihan mätsäävän ja mitä tarkemmin saa sahattua vaan noi jiirit, niin sen paremmin se siihen istuukin. Siinä ne nyt on, viimeiset putket, kaikki ympäri asti hitsattuna. Voidaan todeta, että turvakaaret on valmiit. Sellainen siitä tuli. Oli kova urakka ja pelkäsin ihan viimeisen asti, että loppuu nämä hitsauslangatkin. Näitä jostain syystä on ihme vaikea saada, mitkä niin kuin Motonetit ja Piltemat ja joku puuilot, niin ne myy vaan semmosia pieniä eriä ja aika kalliilla. Ja taisi olla niin, ettei tuossa IKH:llakaan oikein viimeksi niitä ollut. Mutta homma on sillä selvä nyt ja ensi kerralla tehdään jotakin ihan muuta. Ja no ehkä me maalataan nää, täytyyhän näihin joku maali päälle ja tietysti mä tykkään, täytyy olla se, miksikä niitä nyt suomeksi sanotaan, ne gussettipleitit. No mutta se on pikku juttu, niitä lisäillään sitten, mutta ne nyt ei muutenkaan tässä, mä luulen, että niillä ei semmoista rakenteellista vaikutusta ole, niin ne moni sit sanookin, koska tämähän on alumiinia, eli se pitää siihen vaan niittaamalla sit laittaa, mutta se vähän niinku kuuluu asiaan, niin laitetaan nyt varmaankin nekin sitten. Ja kaikki pitää olla tietenkin tehtynä ennen kuin tuulilasi saadaan laitettua paikalle. Joo, ensi kerralla tehdään sitten jotain ihan muuta.
Ja en osaa ihan vielä sanoa, maalataanko, tehdäänkö sähköjä vai mitä, mutta tässä kohtaa lopetetaan video tähän. Morjens, kiitoksia.